Mitä teille sanoo respect urheilussa? Kyllä se minulle sen sanoo, että se on joku sellainen arvostus, kunnioitus sitä henkilöä kohtaan. Tämä on niin kuin minun mielipide. Ja ketä te itse kunnioitatte? No, totta kai kaikkia oikeasti sellaisia. No, suurin kunnioitus on kyllä minulla esimerkiksi ollut aina sotaveteraania kohtaan, et koska ilman heitä me emme täällä Suomen maassa, vaikka valitusta on sieltä täältä tuolta tulleen, niin heidän ansiosta me kuitenkin saa itsenäisessä Suomen maassa elää ja asustella. Ja sitten yleensä kaikkia sellaisia luotettavia henkilöitä ja tietysti urheilumaailmassa ne sitten ymmärrän sellaisia urheilijoita kanssa, että ne hirvittävän paljon tekee työtä ja yrittää ja koskaan ei niin kuin ihan sellaista huippusuoritusta tuu, mutta se on varmaan sellaisille urheilijoille sellainen suuri sisältö elämässä ja totta kai ihailen edelleen kaikkia sellaisia urheilijoita, mitkä tekee työtä ja menestyy myös. Ja sitten kaipaatteko te kisaamista ja seuraatteko itse kuinka paljon urheilua nykypäivänä? No täytyy sanoa, että aika hullu penkkiurheilija sitä on, että kun tulee valitettavan paljon noita urheilua tulee maksullisilta kanavilta myös. Nyt kyllä tuo lajivalinta on vähän liian laaja, että kyllä seuraan kesä, talvi, hyvin eri lajin urheilijoita ja ehkä minä katson vähän sillä jollain entisen kokemuksen silmällä. Seuraa vähän niin kuin telkkaristakin, että vähän, että kuinka siellä urheilijat, huoltajat, kaikki ne joukot toimii, että se tietysti sillä tavalla itsekin joskus opin, että yritin matkia ja mallittaa hyviä. Ja mitäs sitten tämän päivän hiihto eroaa teidän ajan hiihdosta? No ainakin yksi asia on, että kyllä minun uran aikana tässä vaiheessa oli ainakin, jos ei ollut vielä kovin paljon lunta kotiseudulla, yleensä oli jo, ne oli ainakin jäätä, missä pystyy esimerkiksi suksilla tasatyöntöä tekemään tai sitten oli sen verran härmää, että pystyy suksien kanssa jossain pellolla liikkumaan, että se on harmillista, että karsii varmaan todella paljon hiihtourheilijoita, jopa kilpaurheilijoita sekä harrastajia just, että olosuhteet on nyt, onko tämä nyt, mikä tämä ilmastonmuutos on tullut, mutta toivottavasti ei ole tullut jäädäkseen, että kyllähän se jotenkin on tottunut siihen, että siinä marraskuun vaiheessa alkaa lunta olla, oli silloin jo kotiseudulla ja totta kai silloin aktiiviuran aikana sitten kävi myös pohjoisessa leireillä hiihtämässä ja sitten kaikki nämä Keski-Euroopan korkeapaikan leirit ja viivästelyleirit, nehän kuului silloin kuvioihin, mutta on kyllä harmin, että tämä nyt menee vähän liian paljon jo sellaista. Tämä oikeasti nämä olosuhteet jo karsii urheilijoita, että kaikilla ei ole mahdollisuutta, ei ole varaa. Ja kyllä se voi olla jo motivaatiotekijä, että onko tässä mitään järkeä. Että koko ajan yritän harjoitella hyvin ja tehdä tunnollisesti töitä ja sitten sulalla maalla joudut aika paljon myös olemaan. Ja koetteko te sitten olevanne esimerkki muille, varsinkin nyt nuorille tuleville urheilijoille? Siihen minun on tietysti itse erittäin vaikea vastata, mutta kyllä minä toivon ainakin, että on sellainen jonkunlainen ja nimenomaan sellainen hyvä esimerkki kestävyysurheilusta, että se minullakin oli niitä ihan riittävän paljon niitä vastoinkäymisiä, huonoja vuosia ja naisurheilija, se on nyt kuitenkin se, että jossain vaiheessa täytyy ajatella myös, että jos haluaa perhettä, niin ei sitä voi 50-vuotiaana ajatella, että haluaisi perhettä. Että se on yksi naishiihtäjien sellainen, olisiko se sitten se välivuosi vai mikä se on. Ja ilman muuta, että saisi
saisiko ne nuoretkin, kenellä on itsellä nimenomaan oma halu ja tahto, ne saisi niinku sitä harrastusta tehdä hyvillä mielin ja ei sitä, jos se menee sellaiseksi pakonomaiseksi väkisen tekemiseksi, niin eihän siitä tule ollenkaan mitään. Et sitten täytyy totutella vaan sille kuntourheilupuolelle. Ja sitten miltä teidän mielestä näyttää tulevaisuuden hiihto Suomessa? Joo, on ollut nyt kyllä erittäin paljon, en ole niin kuin tiedä ollenkaan, että miten, vaikka seuraan, en ole niin kuin niissä kuvioissa pyörinyt, että toivon vaan, että siellä niin kuin hyvällä yhteishengellä sitä hommaa jatketaan ja se, että jos joku suomalainen onnistuu esimerkiksi hiihtopuolella, niitähän on jo hyviä onnistumisia kuitenkin tullut, että siitä osattaisiin olla vilpittömästi, että saisi jonkunlaista, ketkä ei nyt satu niissä kisoissa onnistumaan tai ehkä sillä kaudella, niin saisi sellaista mukavaa intoa, että koska tuo joskus pystyy onnistumaan, niin kyllä minullakin on mahdollisuus. Näin minä itse koin ainakin urani aikana sen. Ja sitten vielä, että mikä on teidän paras muisto kunnioituksesta urheiluun? No, on niitä todella monta, mutta kyllä minä niin kuin omalta kohdaltani nostan, kun on valittu eläväksi legendaksi, niin siihen minä en itse ole voinut vaikuttaa, mutta kun sillä pitkällä suhtkoht menestyksekkäällä urheiluuralla, että se on minun mielestä erittäin hieno kunnianosoitus, että kuulun siihen joukkoon ja siihen varmaan olisi monta muuta halukasta, mutta hienoa olla siinä porukassa.